Elikkä tervetuloa uuden sunnuntai-videon pariin. Me ollaan pitkästä aikaa tekemässä hintabingo. Viimeksi ollaan tehty Niko Saarisen kanssa ja tänään mestolle saapunut Ilari Mettälä, meidän joukkueen Killa FC maalitykki, maalipörssin kärki. Ootko sarjan maalipörssin kärki? Ei oo muuten. 2 HDS Expressia ja niin. Edelleen. Mut jos tää video tulee nyt, meillä on tänä illan peli, jos tää video tulee vasta jälkeen, niin on. Joo. Flex. Videon kuvaus hetkellä. Noniin. Eli hintabingo toimii näin, että Jaakko Mey on kehitellyt kautta etsinyt meille 14 tuotetta, asiaa, esinettä, tapahtumaa, ihan mitä vaan, jolla on jokin hinta. Tiedätkö mitä meidän tehtävä on tehdä? Me veikataan hintaa ja kuka on lähimpänä saa ehkä pisteen. Juuri yes. Näin. Olen katsonut koukusvideoita. Juuri näin, hyvä. Mä vähän pelästyin, koska tuossa näytössä lukee Minecraft Let's Play ja mä en ole ikinä pelannut Minecraftia. Ehkä tää on niinku kaupallinen yhteistyö, että paljon maksaa, että Cliffa pelaa Minecraft. Aha, okei. Okay. Joo. Nice cock. 3 euroa. 3 euroa sut saa pelaa minne? Joo. Mut jos tykkää tästä sarjasta, haluat tätä lisää, kerro meille, kerro kuka vieras. Ja hei, jos oot meidän kanavan ystävä, laita kanava tilaukseen, nimittäin nyt se on Roopen kanssa päätetty, se on virallista. Vuonna 2023, koukus joulukalenteri, it's back, come on! 24 jaksoa, 24 päivää. Kyllä, ja siihenkin voi vierastoiveita ehdotella, koska niitä aletaan tiputtelemaan. Mulle semmoista kumia. Käytät sä? Mä en yleensäkään, tai siis käytän. Yes, niin sä tsuttaa. Et vedä yli kynällä. Niin. Moro. Jumalauta, se on toinen maalitykki. Kuka vittu sä oot? Ja mitä sä teet taas täällä? Joka video. Mitä äijä? Joka kerta sama jätkä. Aivan mahtavaa. Se on Kiiskinen. Kiiskisellä on ollut myös vähän ruutimärkää. Niin... Märkää on ollut Kiiskisellä. Märkää on ollut Kiiskisellä. Se on saletti. Mennäänkö ensimmäisen roundin pariin? Mennään ihmeessä ensimmäisen tuotteen pariin ja aloitetaan tällaisesta vähän rauhallisemmasta. No niin. Mitä maksaa? Mä ostin itse asiassa. Hei, nyt on sittarissa on muuten plussa-alennukset. Niin, lasketaanko? Onko normihinta vai alennushinta? Tää on siis erittäin paha, koska mun lähikoomarketissa, joka on 24 euroa kokonaan, toi maksaa siis aivan saatanan paljon. Tää on 16 euroa. Mä voin sanoa teille tarkelleen, mistä hinta on katsottu. Hinta on siis K-Citymarketista nettisivulta. Ilman K-plussa-alennusta. Okei. Okay. Inflaation jälkeen. Joo, ei nyt mitään 30 vuotta sitten. Toi on 16 euroa. Silloin toi oli 2 euroa, niin. Joo. Toi on siis oikeesti todella kallis tavara. On. Mut mulla on silti tähän aika tarkka hinta. Toi on myös parasta, mä ostan aina ton. Sama, koska toi kestää kaikista pisimpään. Mulla on yleensä vihreä. Mulla on kans vihreä. Mikä vihreä? 17-pinnanen juuso. Se ei oo niin rasvainen juuso. Mut mä en kato hintaa. Näetkö vissiin rasvaprosenttejakaan? En. 7,89 euroa. Toi on muuten hyvä, koska kuukausi sit. Se on ollut toi. Mitä vittu? Tai 799 tai toi. Sä oot juusto äijä. Mutta mä luotan inflaation nousuun, niin 899. Hei! 899. Vittu mun K-marketissa maksaa ton perran. Oikea vastaus on... Mitä? Mitä? Talte! Käykää K-sittaris, hei. Hyvä haku. Kiitti. Roopelle eka piste. Myyrmää soissa yksi sittari, mitä mä uskallan mennä sinne. Mennä. Siellä on juustoskin hälyttimet. Oltermani alkaa piippaa kanssa junat. Nyt keissas. Mitä? Saa. Mitä? Hai, kuollut. Mikä tää miehen vittu miehen agenda siinä on? Tuleeko se mukaan siihen? Se on se miehen hai. Onko se ton miehen nimi, että se on hai? Ei, kun se on se hai, jonka te näette siinä takana. Tämä on tosiaan taideteos, minkä toi äijä teki. Sillä on 3 tollaista vitriinimiä, se on tunkenut kuolleen hain. Toi on Damien Hirst, sillä on vähän tollasia taideteoksia. Mutta minkä arvoinen on hai suluissa kuollut? Tätä mä tarkoitin, kun Jaakolle antaa täydet vapaudet, niin tää on taas tämmöstä. Mitä vittua? Jos toi on alle 3 tonnia, niin tommonen ostetaan. Joo, se on gillahai. Siis ihan oikeesti, jos se maksaa 3 tonnia, niin se ei oo enää halakilla, se on haikilla. Haikilla. Nyt me mennään isoihin lukuihin. Tää mua kiinnostaa puhakka sun vastaus joka. 860 000. Mä lähdin vähän varovaisemmalla. Ai jaa. Mä en oo ikinä nähnyt tommosia summia. 69 000. Vittu sun Tesla maksaa ton verran. No mut, mitä mä tol teen? Sillä mä voin sentään tulla tänne. No se on totta. No mitäs sulla, onko sun välimaastoa? 12,8 miljoonaa. Oho! Ei tää nyt mikään Picasso vittu ole. Ei toi haiden metsästys muuten ihan laillista tavaraa ole. Niin tossa on kyllä sakkoa puolet saatana. Oota, mä lisään tohon 1:n. Eli sanotaan alle 5 miljoonaa, jos se on, niin mä vien. Otetaan selvä. Vittu, jos sä voitat tolla haulla, niin ei mitään järkeä. Ei! Helvetti! Tiedättekö te, mitä Espoossa on?
No vittu rahaa! Toinen piste, jätkät! Sä et ois tuolla 70 tonnin saanut tosta edes hammasta. Mennään eteenpäin. Seuraava on henkilökohtainen kokki. Päivähinta. Onks tää kysytty Raapen kokki? Ei mulla ole kokki, mutta tää on hauska. Mä kävin meinaan yhden keskustelun, koska mä ajattelin, että mä ehdotan Teemu Laureliin yhdelle jahdille kokiksi, mutta sit mä olin sille, että Teemu ei varmaan kyllä kiinnosta vittu mennä tekemään mitään päivän kokkihommia. Mut ei ollut halvinta hommaa. Ei se oo kyllä. Mut siis henkilökohtainen kokkihan on joka vitun päivä, silleen vapaa päivä. Tai on siinä periaatteessa, mut se on niinku silleen käytettävissä. Ja sit riippuu, et kuin hyvä se kokki on. No joo, mut sitten joku messin kokki, niin se on varmaan... Niin, messin kokki saa miljoonaa. Niin. Kenen kokki tää? Se oli eka Googles, joka tuli vastaan Kale-nimiseltä firmalta heidän päivähintaa. Alkaen. Pieni juttu vielä. Tähän on yksi olennainen tieto. Jos te osaatte kysyä sen multa, te saatte vastauksen, mutta mä en anna enempää tietoa. Onko se Michelin tähden kokki vai ei? Ei. Ei, se ei ole se kysymys. Mutta jos ette osaa kysyä sitä, niin ette mä saa vastausta mitään. Siihen. Mulla on hyvä haju. Ei tää nyt ilmanen duuni oo. Tai niinku, ei tää ilmasta oo. 1430. Ei vittu, mä oon laittanut vuosipalkan tähän. Päivähinta. Vittu. Mä laitan päivähinnan 1430. Okei. Okay. Just. Voi olla. Mä perustelen tän nyt ihan puhtaasti niin, että Jaakko sanoi, että se on jonkun firman, siellä lukee alkaen tää, niin ne on käyttää jotain mainoskikkaa, että se alkaen summa on vaikka se tulee tekemään lounaa. Ja sit sä pystyt ostamaan lisäpalveluja, että se näyttää hyvältä, niin mä sanon 100 € päivä. Aika nätti juttu, koska mä kirjoitin siis tähän alkuun 35 kiloa takakontis, ja mä tarkoitin siis vuosipalkkaa, eli 95 € päivä. Okay. Koska mä siis laitoin vuosipalkan tähän, sit hyvä kun sanoit, että päivähinta olisi vähän rapea. Mut toi on hyvä päiväpalkka. Mä perustelen tän taas silleen, että tää ei oo sellainen arkipäiväinen, vaan tää on tavallaan keiterin per päivä. Jos mä vuokraisin Jaakko Mäynin niin kuvaa mun häitä koko päiväksi, niin Jaakko Mäynin laskuttais mun yli tonni. Jos mä tuisin kokin tavallaan vastaavaan tilanteeseen kokka koko päiväksi, niin siinä voisi olla vähän niinku tapahtumaviksa. Toi on tämmönen jatkuva, mietitpä ton kuukausihinta. Nyt toi on hyvä pointti, koska jos... Jatkuva voisi ollakin tollanen. Jos se tilanne henkilökohtaisesti, mutta niin jatkuva. Mä uskon, että sille maksetaan vuosipalkka, se on 35 kiloa, mikä on aika lähellä. Saa nähdä. Olis pitänyt ehkä kysyä, tää oli varmaan just se... Se oli varmaan just se kysymys. Se oli varmaan, että onks tää kertakeikka. Se kysymys, mitä mä hain takaa, oli, että kuuluuko siihen ruoka vai ei? Ne ruoka-ainekset. Kuuluuko se ruoka? Toivottavasti kokki tulee chillaa. Se vaan tekee se, mutta sä et saa sitä. Vastaus on... 450. Ei lähelläkään, mutta... Ei perse, Ilari sai. Piste. Ilari sai. Tarkoittaako tää nyt, että toi vittun kaveri maksaa 450 päivässä, että se on sun vuoden ajan? Pitää muistaa, että se on firman, välittäjäfirman kautta, jotka ottaa välistä. Ennen kuin mulla tuli tää mun Kela mieleen, että tää vois olla semmonen keikkaliksa, niin mä... Toi oli mun vastaus. Ja sit mä ajattelin, että tää on keikkaluontoinen. Koska 1500 € siitä, että joku tulisi tekemään sulle vaikka oikeasti häihin ruuat koko päiväksi, niin mä luulen, että 1,5 tonnia voisi ollakin ihan. Joo, no kai ne ymmärrät, että se kokki siellä häissä ei kokkaa koko ajan. No ei tietysti, mutta siis silleen... Se kokkaa kerran, niin vittu ne sardinit valmiiksi ja pistää pöytä. Seuraava tuote. Pöytä. Oma pöytä. Oma pöytä. Tää on muuten siistiä, kun tää voi olla taas 1500 tai... Onko Ikea? Kirppa. Nyt on liian. Veikka, että tätä vastausta me ei saada. Tässä on nyt komba. Tai joku Jaakko meinihämy. Miettikää päiväkoteja, miettikää noita jalkojen muotoja, juu. Miettikää Suomen historiaa. No niin, sit se on tommonen koulupöytä. Tai sit se on jotain superartekkiä, saatana. Suomen historiaa. 95 €. Aika lähellä taas. 99 €. Aivan. Okei. Okay. No mä lähden nyt sit sinne toiseen suuntaan. Niin, sä oot tää artekki. Mä lähden nyt sinne 1250 €. Että... Äijä on kyllä massia, huomaa ei, kyllä. Tää on kokkipäivässä, mutta tonni 500 ihan perus. Minkä pöydän ostaisin? Mä tommonen, tommonen halpa pöytä, niin tonni 200. Tää on Tokman niitä. Niin. No olihan se sitä vitun artekkiä. Come on! Niin. Sä, se voit, on sä voit juhlia mä jo, voin jo. Juhlia. Sä voit juhlia 2200. Jo. Come on! Se on kato aaltopöytä. Jaakko, mitä vittu sä... Mikä tää koulujuttu oli? Nyt sä johdit meitä ihan pitusti harhaan. Miten? Mut se johdatti vaan teijät kahdet, mut mä tajusin ottaa... Noita on nimenomaan kaikissa päiväkodeissa ja kouluissa. Ne on just noita. Ne on just noita. Ei kai nyt vitus koulussa ole mikään. No siitähän toi koko vitun aaltodesign-homma tulee, et se on niinku sellainen, tiedätkö, se Nordic design, että on käytännöllistä ja simppeliä. Ja ei ne 20-30 vuotta sitten maksanut noin paljon. Ei vitus. Mut kun ai on, vittu, mut oikeesti! Mut kun niillä on niitä tallessa. Kaikki noin jakkarat, kolmijalkaiset jakkarat, noin pöydät, joita on kirjastoissa, kouluissa, niin nämä on niinku klassista suomalaista designia. Ja on vittu nykyään vaan, kun se on niin niinku iso pala historiaa, niin ne maksaa ton verran. Wow. Wow. Hei, piste kotiin! Tästäkin opittiin taas jotain. Sen takia tää on hyvä konsepti, kun tässä oppii aina kaikki. Oppii silleen, että rahaa saa vitun tyhmän näköisiä asioita. Joo. Enhän mä nyt jumalauta, vaikka mulla olisi niinku kuinka paljon rahaa, niin mä koskaan ostaisin 2,5 tonnilla tollaista vitun lussua.
Ai että. Yksi yö vai? Oliks tää vaan se, oliks se vaan yksi yö? Joo, en sano mitään tosta. Niin mitä? Kuinka paljon maksaa Michael Jordan yhdellä? Eli paljon, siis netto varmaan. Varallisuus. Joo. Mut kun tää on just paha, kun ei tiedä, onko dipannu ja onko menty, mutta ehkä joku hajua. Hatusta 599 miljardia dollaria. No niin, ja taivaaseen. 125 miljardia. No mulla on 185. Okei. Nyt aika lähellä. Okei. No katsotaan, koska... Jompikumpi meistä nyt siis voittaa tämän, mutta... Mihin eli... On? Katsotaan kumpi vielä, nyt se on nimenomaan kumpi. Ei. Joo. No niin. Ilon 600 miljardia. Se ollaan yhdessä. Yes! Come on! Perkule, koska mä muistan, että tääkin dippasi jossain kohtaa, mutta tää on paljon stabiilimpi kuin Elon Muskin niin Network. Elon on niin sekopää, vittu, se tekee kaikki. Elon vetää samalla kuin kryptokurssit. Mut on toikin siis, on toikin ihan omaisuutta. Hyvä on! On, siis on toi, kyllä toi riittää. On tässä ihan rahaa. Joo. Mennään eteenpäin. Ai vittu, tätä mä en ikinä ostanut. Tää on paha, kun kaikki saa aina ilmaiseksi. Sitä mä vähän olin voi! Koska sä ootte viimeksi niin ostanut festariliput? No The Weeknd'in keikalle ostin, mutta se ei ollut festarin ja se ei ollut Suomessa. Mutta en oo Suomen festareille ikinä ostanut vippiä. Mä taisin ostaa 2020 blokeille. Mä ostin blokeille viime vuonna. Sä myit ne sen jälkeen, kun mä olin lähin paremmin. Aivan. Silloin mä olin ostanut 2. Weeknd'in 2 päivän vippilippu. Ja toinen 4. alkaen vielä. Eli se on ollut halvempi hinta kuin nyt. Onko se ollut se tavallaan se halvin hinta silloin? Mä laitoin ton lähinnä itselleni safeiksi silleen, että... Ette voi sanoa, että niissä on muuttuvat hinnat, en mä tiedä. Joo. Mitä, oliko sen jälkeen vielä halvempia. Eli toi ei ole se sama hinta, mitä se oli niinku viikkoa. Ei, nehän nousi siinä vielä. Miksi tää on nyt? Tän ei pitäisi olla mikään paha juttu. No ei. Tää nyt pitäisi olla ihan itsestäänselvyys. Mut mitä mieltä olitte Weeknd-festivaaleista? Aivan loistava. Siis huikeat festarit. Siis oikeesti, en sano mitään huonoa. Ainoa vaan sää. Sää oli ekan päivä, mut sekään ei häirinnyt niin paljon. 199 euroa. Nyt menee ehkä sitä vähän yli, mutta mä heitin 399. Oo, mä heitin 299. Jos mä väärin muistan, niin 250 oli 2 päivän vippilippu tästä muutama viikko ennen festareita. Niin sit mä heittelin vähän alakanttiin. Mä ajattelin vähän niinku, että toi olisi normilipu. Niin, toi kuulostaa halvaa. Tuossa alle satkun päivä vippi. Jaakko? Nyt ollaan samassa tilanteessa kuin viime kierroksella, eli kumpi vie. Eli siis Mettälä. Onko se Roope vai Joona? Mettälä selvästi rahamiehi. Mä aloin miettiä Ruissi. Onks Ruissi sit? Mut se on 3 päivän festari. Ja se on vitun kallis. Mutta vastaus on... Se oli sama hinta kuin viikko ennen. Toi oli se hinta, mikä mulla oli tiedossa. Hetkonen, ollaanko me... Mitäs tää nyt menee? Mut kummin päin tää nyt menee? Kumpi on lähempää? Tää on vittu tasapeli. Onks tää oikeesti tasapeli? Onks tää tasapeli? Se on tasan tasapeli. 50 euroa ja 50 euroa. Nyt toi vitun päivämäärä pilasi sen, koska mä tiesin, että se oli 250 se lipuhinta, koska mä kysyin sitä just pari päivää ennen. Me edetä tästä pisteitä. Käsittämätön. Sarjan historian ensimmäinen kierroksen tasapeli. No on, tiiäks, kun sä heität pullaa no näin, joo. Niin se, että tulee tasapeli, on aika vitun villi juttu. Ensimmäinen tasapeli, hieno nähdä. Oikein hyvä. Tää oli Ilarille aika bonari, ettei saatu pisteitä. Yep. Ai vittu. Ai paska. Tää on... Nyt se läppää jotenkin. Siis me jäi. Siis vuosi sitten, joku 399. Nykyään... No ei puhuta mitään. Vuosi sitten 399. No melkein. Joo, mutta okay, se on liittyvä. Mut joskus, muistaks te, kuponkit tuli postis kotiin? Joo, mä muistan. Siitä just pyöri vähän aikaiset meemi jossain. Joo. Et tyyli TikTokissa. Siis se oli tyyli joku... Mä voin lisätä tähän, että... Tämä on just nimenomaan se kuponkihinta. Ai mikä normaali hinta, niin kuponki? Just nimenomaan se kuponkihinta vuonna 2003. Ei kun aha, tuossa lukee 2003. Joo. Sori. Mä mitään. Puhuin sitä hintaa, joo sori. Mä olet sen tän hetken hinta. Ei kun just nimenomaan. Joo, no niin. No hyvä, että mä puhuin siitä suoraan. Hienoa. Mut oliks se 2003 se kuponki? Oli siis se TikTok-meemi, se oli just vuodelta 2003. No mä en vittu. Mut kun mä en muista tarkalleen, mikä se hinta oli. Se oli mun mielestä luokkaa tämä. Mut eihän se missään tunnu, kun kaikki kolme tehdään enemmän rahaa kuin 2003. Syö menee suhteessa. Viikkorahoilla ostettiin kerrosateria ja nyt ostetaan päivärahoilla. Vituttaa toki maksaa. Ja siis se maksaa varmaan 13 euroa. Eihän se vittu toi kerrosateria nykyään. Oikeesti siis se siis on varmaan oikeesti se on. Ei mitään jiitä. Jos mä väärin muista, 350. Mä nyt heitin sen ääneen sen 399, niin mä sanon 395. Toki voisi olla se. 395! 395! Onko historian toinen tasapeli? Ei voi olla. No, haluatteko tietää, mikä vastaus on? Onko historian toinen tasapeli? 395! Mitä vittu? Jos mä saan antaa väripäätöksen täältä, niin koska noi hinnat meni ihan tasan siihen, mikä se on, niin kyllä meidän on pitänyt molemmille pisteet antaa. No hyväksytään. Mulle käy. Kyllä se... Luopehvissiin tykkää, mutta... Rauta! No ää,
äänestetään, niin se on reilu. Mä äänestän, että mäkin se hyväksytään. Ai, puhakka meni johtoon. Puhakka meni johtoon, joo. Hyvä, kiitos. Ai no niin, tää on teidän juttu. Meidän juttu. Kaikkien juttu siis. Mä lisään tähän, että on just nimenomaan toi kyseinen golfauto myynnissä nettiautossa. Eli Suomessa käytettynä toi kiesi tossa. Saanko tulla vähän lähemmäs kattaa? Juh, ihmeessä. Siinä on mustat kilvet, eli se on se... Kuka vittu tekee silleen, että sä ajat niinku omaa golfautoa rundille? Ei kukaan. Ei kukaan. Ja kuka vittu tuunaa oman golfauton tolle? Toi on tuunettu niin paljon, niin se yrittää myydä tota tosi kalliilla. Niin, mikä ei mene kaupaksi, sen niin. Takia se on vaan siellä nettiautosta. Niin, sen takia se löytyy nettiautosta, koska se on liian kova hinta. Tiedättekö mitä golfautot maksaa uutena? No, se riippuu. Mitkä herkut ja vehkeet ja lisävarusteet tossa on, että jos tossa on turbo tai joku. Tossa on nyt selkeästi radio ainakin. Radio? No, ihan selkeä. Se on aika kova, jos sä pystyt suomipoppia kuunnella aamulla. Onko toi bensa vai sähkö? Sähkö. Ei oo kyllä hajuakaan, mut... Siis onko noin ollut bensa joskus? Joo. Kyllä jollain golfkentillä on vielä... Mä en voi kuvitella, että... No 3,5 tonnia. Mä lähdin tää äijä, ei halua tästä eroja, kun se on maalannut niin hienosti, niin mä heitin... 200 keilaa. Ei jumala, sä saat mersun saada. 12 500. Okei. Okay. Jaakko nauroi niin kova, niin se on kyllä puhakalle piste. No yksi on saanut tän oikeastaan niinku silleen ihan täysin sen hinnan mikä se on ja sehän on What? Kaksi putkeen täysin oikein. Kaksi putkeen. Siis hä? Miksi me itse hankita tolla? Niin. Maksetaan 50 kierros jostain golfautosta. Ei mut oikeesti 3,5, niin se ei oo teille niinku mitään. Miten niin meille? Sä heitit sen 20 tonnia sinne. Kun noi maksaa uutena oikeesti joku 15. No ehkä tolla vähän ikäisiä. Toi ei toimi. No kun joku tossa on viallinen, kuka helvetti haluu tommosen salmiakin näköisen? Joo. No se siinä on just vikana, että se on niin helvetin ruma. Tää sanat voi skippaa jos haluu. Ai vittu. Voidaan käydä, voi olla ihan mielenkiintoista. Voi olla. Pidetään lyhyenä tää. Joo. 10 sekuntia aikaa. Okei, 10 sekuntia aika. Onko 2,99? Euro 19. Euro 40. Vastaus on pienestä lähikaupasta 99, mutta netistä toppeen. Oh, mitä? Niin kuin unpopular opinion, toi on oikeesti hyvää. Jos haluat kilon ketsuppia verrattuna siihen, että joku Felix maksaa joku 4 euroa. Miten netistä voi tilaa ketsuppia? Vittu, mä oon tekee tota aina. Mä ostan laatikollisen ketsuppia, mulla on 5 vuotta ketsuppia. Mä en kyllä siirry Felixistä mihinkään. Roopelle bongo! Hilari on ollut hirveellä dry streak. Joo, nyt on ollut kuiva. Alright, mennään eteenpäin. Hei Kiiskinen, tuus käymään tää. Siis kai te nyt tän tiedätte. No mä kyllä tiedän. Niin mä voin tehdä niin, että Kiiskinen vaihtaa munkaan paikkaa, koska mulla on tasan tarkkaa oikea hinta tälle tuotteelle. Jos Joona Leijon, niin vittu, oot sä kyllä melkoinen mies. Tervetuloa Emil Kiiskinen. Kiitos. Pitäisikö sunkin häipyä tästä? Kyllä mulla haisu. No lähes säkin. Tää on meidän show nyt. Lähden menee. Moro. Oot sä käynyt Killasopissa vähän aikaa? En oo. Mut siellä on niitä hienoja pelipaitoja. Niitä mä oon kyllä ihan, niitä kannattaa ostaa. Ja niitä sukkii ja niitä uikkareja. Niitä kannattaa ostaa kyllä. Mitäs jos Kiiskinen saa pisteen? Tää on Ilarille valtava älä. Haluut sä vastaa tosi ison summan? Mut Killasopissa yleensä niinku todella hyvät hinnat. Mitä tarkoitat? Robin, tee tähän nopea Killasopin shoutti. Mulla on Roopelle täällä piste oltavassa. Ai sulla on Roopelle piste? Mä veikkaisin. No kuka pittu tekee mulle pisteen sitten? Onks tää liikaa? Mut kyllä mä maksaisin näistä ainakin tän verran helposti. Maksaisin tuplatkin näistä. 3,99. 2,99. Mä mietin tota toisena. Äijä! Äijä! Paljon se on? 39! Kyllä! Täältä. Se oli hyvä yritys. Kiitos. Tosi hyvä yritys. Sori. Roope kyllä luotti kiseen ihan täysin. Joo. Elikkä tässä kohtaa meillä on 2 kierrosta jäljellä. Tilanne on se, että mulla on 4 pistettä, Ilarilla 3 ja Roopella 3. Mukavaa, voi voittaa vielä. Tässä kohtaa kannattaa tilata se Koukuksen kanava tosiaan. Oh jee! Yeah. Hei, muuten Koukus VIPiin tulee kerran viikossa sisältöä myös reagoinneista. Ex on the Beach tällä hetkellä pyörii siellä. Maksaa vaan 5 Naiset, asunne löydätte sviitistä. Miehet pukeutuvat altaalla. No eikö toi nyt on vähän vitun perseistä, että sä oot laittanut itses niinku tosi minttiä ja sit sulla laitetaan joku ananas kuku päälle. Vitun kiva olla ananas. Pitäisikö te reagoida kans Love Island? Ei varmaan kannata. No, unohdetaan se. Mennään eteenpäin. Sun täytyy mennä Ex on the Beachiin. Voiko se mennä Ex on the Beachiin? Ei se voi mennä, kun rannat nousee aina Ilarin tyyppisen. Ei, siis, mä oon löynyt semmosen betsi, jos mulla maksaa 100 000, mä voin mennä Ex on the Beachiin. Paljon sulle pitää maksaa, että sä menet Ex on the Beachiin? Vai sulle 100 000? Niin paljon sulle?
3 euroa. Tuolta sit ruvetaan miettii, ketä mun eksii tulee oota. Äijäkin kutsutaan sinne. Ilarille on siellä niitä petoja, että se koko ajan sieltä penjästä. Vittu, taas sieltä tulee joku. Tuolla on muuten vaaleat hiukset. Se on mehtävä. Kene eksetään? En mä tiedä, varmaan mun. Tällainen kalaeläin. Kala... Onks toi pehmolelu vai oikein? Onks toi syötävä vai akvaario? Varmaan se on syötävä, jos sen haluaisi. Uiks toi? Kyllä se uis. Mikä vittu? Sitten se hymyilee tolleen sepästi. Siis eikö toi ole semmonen pehmolelu, mitä kaikilla on ollut pienenä? Niin jostain... Se on aksulotu. Voiko ton ostaa niinku vittu sun akvaaria? Ilmeisesti. Joo, voi. Vittu, tonne mä en kyllä muita kaloja halua. Tänne on pakko olla Rare. Tää on Rare. Sanotko sen nimen vielä? Aksulotu. Kuka näiltä myy? Älä mieti tätä enempää, mulla tulee vielä. No vittu, siihen sit. Heitä sen läppä pihalle. Ei mä pysty, mun täytyy. Mut tää on Rare. Niin. Siis ole. Sä et saa mistään faunata. Älä vittu heitä mun läppää! Älä saa mistään faunata! Vittu! Mä heitin sun läppää. No sä mä olisin just silleen, täällä puhu mistään kaupasta, kun on yksi ainoa eläinkauppa, no, mitä on. Ja mustia mirri. Faunatar 25 euroa. No vittu, haet sieltä vaan yhden tommosen kaverin pulikoimassa. Mä lähdin kauas. Mä lähdin 2 miljoonaan. Tämmönen... Mä ajattelin, että tää on Rare. Sä haet haavin vittu noit siellä. Hei, hai oli 15 miljoonaa vittu. Niin, pumpuli täytettiin. No niin, no mihin sä menit? Mäkin ajattelin, että tää on todella Rare, mut meni 999. Ai sä menit tonni. Tonnilli. Okei, mä hävisin. No, niin no, mäkin. Haluatteko nähdä? No juu, täällä on hintaa. Luopi vie. Vitsi vie! 25 euroa faunatarista! Vähän meni alakanttiin, mut Roope vie. Siis tää oli siistii. Vaikka sä veit mun läpän, niin mä otin pisteen. Mutta Roopella 4, mulla 4, ja yksi jäljellä. 3. Viimeisen pari. Tää on pakko voittaa. Siis sun on pakko saada tää. Hmm. No itse asiassa tää on mulle. Suomen päiväraha 2023. Päiväraha, ootas, mitä tää nyt toimii? Ei kun niin, aa siis niin se, joo, tää ei oo mikään Kelajonan juttu, vaan tää on se. Joo. Paljon sä saat rahaa oleskelusta? Pistä pari sataa. Onks teillä niinku... Oh! Mut ei, kun mä en nyt muista ihan tarkalleen. En mäkään, mut mä teen tänään kyllä matkalaskun, joten mun pitää sitä tietää. Mut mä en oo varma silti, koska en mä sitä niin tarkkaa katso. Mä oon tehnyt joskus, mutta ei oo kyllä mitään hajua. Mut mä en oo nyt sitten ihan varma kuitenkaan. Tää voi heittää 10. 58 euroa. Nyt kun ton sanoo ääneen, niin toi kuulostaa tutulta 58. Mä heitin 67, 55. No, mä heitin 43. No kun mä mietin 48. Joo. Tää on kyllä vaikea. Tää on nyt aika vaikea. Niin, haluatteko tietää oikein vastauksen? Yes. Koska meillä on... Voittaja. Yes! Ekaa kertaa historiassa mä olen voittaja. Hei, sä sanoit muuten 48 tossa. Niin, että se... Oh fuck! Sä sanoit muuten 48 äsken. Mä sanoin, että voi heittää kympiliä, se heitti kympiliä. Heitti. No se oli ja siihen ratkes mestaruus. Ja onneksi se ratkes näinkin tyylikkäästi, nimittäin Joona Puokka on tämän jakson voittaja. Hinta bingo, Piit Ilari Mettäli. Ilari jää nyt valitettavasti rannalle ruikuttaa, mutta tänään pelissä kuitenkin maaleja saadaan. Joo. Kyllä. Ja viime kerran voitin teiltä hirveän rahasumman, kun mä olin täällä. Mulla on vieläkin se bagi. Viikon päästä nähdään ja torstaina tapahtuu Koukus VIPissä. Ottakaa Ilari seurataan Instagramissa ja tulkaa katsomaan Gillan matseja. Tilatkaa Koukus VIP. Ole Gill!